No niin. Sitä on katos kevättä kohin menossa. Ajattelin tässä kertoa teille katsojat, että minä tuossa rupean tuossa tekemään tuota työharjoittelua tuolla Kuopiossa. Teillekin ihmetellyt, jos minua ei tiedä näyttelä kanavalla taas vähän aikaa, niin kuin syksyllä ei näkynyt varmaan kuukauteen. Kun minä menen tuonne työharjoitteluun Kuopioon hyllyttämään tavaroa tuossa. Et sinne pääsin työharjoitteluun Kuopion Prismalle. Siellä tullaan oltua viimeiset 2 kuukautta, kun sopimus on 8 kuukautta tällä kertaa jo vielä. Varmaan jatkoakin varmaan tullaan, mutta eläkkeen ihmettä, jos minulla täällä näy. Katsokkeen videota ja tilatkeen kanavoa ja pitäkkeen hauskoa ja kevättä kohin männää. Kaikkea semmoista.